Joskus toukkana ollessa tuli kuvistunnilla muistaakseni kokeiltua tämmöistä juttua. Ja nyt tuli tämmöinen pakonomainen tarve, että nyt tämä pitää kokeilla taas uudestaan. Niinpä hommasin tuommoisia linoleumlevyjä. Eli nämä ei ole mitään semmoisia, mitä mä käytetään lattiapinnoitteena, vaan nämä on tämmöisiä, näissä on pehmeä toi pinta, että se ei ole kova pintainen, eli siihen on helppo kaivertaa noita juttuja. Sitten mä kokeilin tommoselle ihan niin kuin normipaperille, mutta se oli vähän semmonen, no kyllähän nyt ihan ehkä käyttökelpoisia olisi ollut, mutta jostain sitten sain tietää tämmöisiä juttuja, että pitäisi ottaa, mutta ei niin sanottua Japanin paperia, niin mä sitten hommasin sitä ja kyllähän siinä ihan jonkunlainen ero on. Että tuo Japanin paperi on hirvittävän ohkasta verrattuna semmoiseen, mitä mä käytin jostain tämmöistä sketchbookista, aika paksavaa, melkein pahvimaista paperia. Toi on semmoista mielenkiintoista, niin kuin semmoista ohutta kuitukangasta. Ja noihän noi musteet on sitten taas tommosia aika jöötejä. Tuossa mulla on pienessä purkissa on semmoista todella jäykkää tököttiä. Ja noissa tuubeissa nyt on vähän semmoista notkempaa, että se on pikkasen helpompi levittää tuohon linolevylle. Mutta tää nyt on tää homma niin alussa, että ei oikeastaan pysty niinku kauhean paljon vielä sanomaan, että mikä on hyvä ja mikä on. Et sitten seuraava projekti mulla tossa tietysti on näitä jonkunnäköisen puristimen kautta mankelin, millä pystyy ton homman tekemään, ettei tarvii noiden telojen kanssa painaa sitä, koska se tahtoo tuo paperi lähteä sitten hyvin herkästi liikkeelle siitä ja sittenhän se tietenkin menee aina pieleen koko systeemi. Mutta se on se mankeli vielä tossa. No on mulla siitä jo vähän on suunnitellut kautta piirtänyt pikkusen, että miten se mahdollisesti tulee toimimaan, mutta se on vielä hyvinkin niin alussa. Tässä on sitten muuten näiden painettujen kuvien merkitsemisessä semmoisia vekkuleita lainalaisuuksia. Eli nyt kun käydään tekemään sarjaa, niin se pitäisi niin siinä vaiheessa, kun niitä rupeaa painamaan, päättää kuinka monta niitä tehdään. Ja niin sitten merkitään, esimerkiksi jos tekee 10 sarjaa, niin 1/10, 2/10, bla bla bla, niin poispäin. Ja sitten kun on tehty se 10/10, eli se sarjan viimeinen kuva, niin sitten pitäisi tuhota toi painolaatta. Eli siihen pitäisi esimerkiksi kaivertaa uria silleen, että se on siis niin kuin pilattu. Ja sitten painaa vielä se viimeinen sillä pilatulla levyllä. Eli siitä tulisi niin kuin todiste, että se laatta on tuhottu, eli niitä ei tule enempää. Eli jos haluaisi niin kuin aivan uniikin jutun tehdä, niin se olisi sitten yhden kappaleen sarja, 1/1 ja sen jälkeen se pilattu levy. Et sit jos ihan oikeasti niinku tekisi tämmöisiä ja osaisi tehdä ja pystyisi niitä markkinoimaan, niin sitten tämmöinen yhden sarja, niin sehän olisi jossain vaiheessa, ja tietenkin sitten taiteilija kuoltua, niin sehän olisi ihan äärettömän arvokas. Mutta tämmöisiä hauskoja juttuja näissä on.